Hyvää iltapäivää arvoisa yleisö ja tervetuloa seuraamaan TPV:n kakkosen kauden viimeistä kotiottelua. Vierasjoukkueena tänään Kerho 07 Seinäjoelta. Tervetuloa Tampereelle. Seinäjän avauskokoonpano maalissa 35 Paavo Valakari. Joukkueen kapteeni 36 Aki Sipilä. 29 Arinse Uade. 3 Kalle Taimi. 49 Miika Korpela. 51 Elias Ahde. 58 Emil Liedman. 59 Joona Lautamaja. 62 Antti Palomäki. 65 Jesse Sarajärvi ja 70 Tuomas Lähdismäki. Kotijoukkueen TPV:n avauskokoonpano tänään. Maalissa 1 Mikko Kruuti. Joukkueen kapteeni 6 Mika Lindroos. 3 Risto Vihinen. 5 Tommi Smeds. 15